lentokenttää älypuhelinta, ne sekä muita mobiililaitteita, kuten tabletti, tietokonetta ja e-kirjaa koko lennon ajan, edellyttäen, että lentotila on lentokentän päälle. Laskeutumisen jälkeen näiden laitteiden käyttö normaalitilassa on sallittu. Muiden edustusten laitteiden, kuten kannettavien tietokoneiden, tilan on oltava katkaistuna lentoon lähdön ja laskeutumisen ajan. Questa passera è smart telefono a raccanto mobile per accesso a tablet alto della EU, canale per la studia e la fighetta. Questo è il traio a mattinarsi della studia di Egen. Testa apparata a canale per la storba a mattinarsi della Lantinga. Alla andra telefono sta per accesso per la raccatura, si cavarà a mattinarsi della studia di Lantinga.